Radio Nova Aamu! Oikein! Aku, tanssi Simolle. Jari. Ari. Mä en usko sua. Radio Novan aamu. Mikä siinä on tärkeet? Luottamus. Jari. Ari. Näet sä luottamuksen täällä? Mulle lasee pääs. Etsitään sit luottamus. Luottamus! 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 Kuunnella. Onks se siellä? Kani! Minna, sä et vaatinut itseltäs nyt tarpeeksi. Joo. Sä et ollut yhtään siinä mukana, sä et heittäytynyt. Tässä on hyvä paikka häpeäpenkille. Nyt Minna, katsot, miten muut heittäytyy. Okei, annetaan Minnalle joukkuhali.